moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Ideal of Swedenin kanssa. Ja jos jollekin tämä tuotemerkki ei ole tuttu, niin Ideal of Sweden on ruotsalainen matkapuhelintarvikkeiden muoti- ja lifestyle-tuotemerkki. Ja tällä hetkellä Ideal of Swedenillä on käynnissä Black Week. Kaikki tuotteet on -50%. Ja sitten sen lisäksi vielä, kun sä käytät koodia JANITAK5, niin sä saat ekstra 5% vielä alennusta, eli yhteensä 55% alennusta ihan mistä tahansa tuotteesta. Linkki tuonne sivuille ja toi mun koodi löytyy tuosta alhaalta kuvauskentästä. Mä haluan näyttää teille nyt muutaman tuotteen, mikä mulla on käytössä ja mistä mä oon tykännyt todella paljon. Tää todella kaunis juomapullo. Tää on valmistettu ruostumattomasta teräksestä ja tää pitää juoman kylmänä jopa 24 tuntia ja kuumana jopa 12 tuntia. Ja siis kattokaa nyt, miten kaunis tämä on. Tämä olisi esimerkiksi todella hyvä joululahja jollekin, koska kaikki tarvitsee juomapulloja. Ja mikä sen parempaa kuin ruostumatonta terästä, ei tarvitse ostaa muovipulloja. Toinen tuote, mikä mulla on todella kovassa käytössä ollut, on tämä powerbankki, eli varavirtalähde. Ja kattokaa nyt, miten kaunis tämä on. Siis todella nätti. Tää on oikein niin kuin ilo ottaa kassissa ja alkaa lataa puhelinta. Ja nyt esimerkiksi, kun oltiin tuolla Rovaniemellä, niin tää tuli siellä tarpeeseen, kun ei aina päässyt pistorasian ääreen. Voit laittaa puhelimen lataamaan, niin tällä pystyy ladata sit puhelimen ihan missä vaan. Ja tää on myös todella hyvä joululahjovinkki jollekin, koska siis kaikkien pitää ladata puhelimia ja tosi monesti sun pitäisi just silloin saada ladata sitä puhelinta, kun et ole pistorasian ääressä. Kolmas tuote, mistä mä oon tykännyt todella paljon, on tää lompakko. Tää on aivan ihana. Tässä on tämmönen remmi, minkä voit laittaa, jos haluat, niin ei pääse tippumaan ainakaan. Tosi mukava kädessä kuljettaa. Sen enempää nyt tänne sisälle näyttämättä, kun täällä on kortteja ja sun muuta, mutta tää on todella kaunis ja näitä saa monissa eri väreissä. Kannattaa käydä kurkkaamassa, linkka on myös tähän tonne alas. Ja tässäkin erittäin oiva joululahjavaihtoehto. Sitten mä haluan näyttää vielä nämä puhelimen kuoret. Kattokaa, miten ihanat nääkin on. Ja näitäkin löytyy siis niin montaa erilaista mallia. Eli koodilla JANITAK5 saat ekstra 5% vielä alennusta ton 50% alen lisäksi. Eli 55% alee yhteensä. Nyt kannattaa hyödyntää tää esimerkiksi niihin joululahjoihin. Koodi on voimassa aina marraskuun 30. päivään asti. Nyt mennään katsoa vlogia. Kello on jo 3. Tää päivä on mennyt aivan niinku yhdessä silmän räpäyksessä. Mä en oo kerennyt niinku juuri mitään tänään tehdä, mutta joo. Nyt just äsken laitoin video YouTubeen ja nyt alan varmaan siivoamaan seuraavaksi. Mä otan piparkakkutaikinan sulaamaan, niin leivotaan tänään piparat. Me ei olla vielä tänään joulukautena kertapaleuvuttu. Torttuja tehtiin silloin yksi kerta. Ostin tytöille paketin mehujäitä, mutta otanpas itsekin. Nää on hyviä. Kolaa. Mikä maku tää on? Kolaa joku. Kolaa joku. Hyvä. Rossa. Pitkästä aikaa tilataan kotiinkuljetuksella ruokaa. Kuten mä viime videossa sanoin, niin me ei olla käyty isoa kauppaa tekemässä. Ja sitten mä kävin eilen... Okei. Tässä meneekin 75 minuuttia ennen kuin meidän pizzat tulee. No, ei se mitään, syödä iltapalaksi pizzaa. Otellaan pizzaa ja otetaan joku pikkuinen välipala, vaikka mandariinia tässä välissä. Ja me aletaan tyttöjen kanssa leipoon piparkakkuja nyt sitten. Niin, se on aika sulanut vähän aikaa. Se on sulanut jo. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. The bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from
meitä vauhdilla paikoilla. En mä osaa. Siis ajan kelaa miljoon. Istumaan siitä. Istumaan vaan. No, liikaa määrä siellä, joo. Hetken tuossa tuumalle, että mitähän sitä tekisi, niin Kiia lupasi nyt mulle, että mä saan järjestää taas se huone. Mulla on siis monta viikkoa ja sormet oikein syyhynnyt, että mä pääsen järjestelemään tätä ja nyt mä sain luvanko. Täällä on niin sumpussa nämä tavarat ja sitten Kiia halusi tämän pianon tänne omaan huoneeseen, niin mulla niinku polttelee oikein, että mä pääsen tuuskaamaan. Tästähän tuli aika kiva tästä Kiia-huoneesta. Aika pitkään pyörittelin täällä huonekaluja ja sain ihan vapaat kädet Kiialta, että tehdä ihan mitä haluan täällä. Ja tämmönen sitten tuli. Ja siis mähän oon ollut ihan lapsesta saakka tämmönen, että mä tykkään vaihtaa huonekaluja vähän väliä. Mä vaihoin aikoinaan omassa huoneessa, omassa lapsuuden kodissa huoneessa järjestystä ja nyt se jatkuu täällä aikuisielläkin. En mä ajattele, se jotenkin piristää kivasti, kun vähän vaihtaa järjestystä. No Kiia, mitä olit mieltä huoneesta? Hieno. Miten sä sanoit? Menikö se noin? Joo, ei mennyt. Ei vitsi, täällä tulee lunta. Alma aivan innoissaan. Onko jäänyt, kun tullut lunta? Oi, ihanaa. Täällä on vähän maanvalkoinen. Ihanaa. Hei, nyt mä lopetan tämän vlogin. Mua väsyttää, mä lähden nukkumaan. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin ja olit mukana mun päivässä. Ja linkki sinne Ideal of Swedenin verkkokauppaan löytyy tuosta kuvauskentästä. Ja koodilla Janita K5 ja saat vielä ekstra 5% alee. Kaikki tuotteet siis minus 50% ja sitten tuolla koodilla vielä 5% siihen päälle. Kiitos kun katsoit. Moikka!